Ei tää toimi. No, valokuva Hasselblad tässä, hei. Nyt tarvitsisi semmoista 72 millistä säätyvää ND-suodinta. On niin valoisa tää lokaatio. Ai, löytyisi heti hyllystä. Hieno homma, mä oon siinä ihan 10 minuutissa. Kiitos paljon. Hei. Hei, anteeksi. Mulla on tulossa tähän semmonen kuvausasiakas, huippuluokan artisti, otetaan vähän levyn kansikuvia. Mä joudun lähteä hakemaan yhtä varaosaa. Mulla menee ihan 10 minuuttia, niin jos ne ehtii tulla sinä aikana, niin tarjoa niille vähän virvokkeita tai pidä seuraa. Kyllä sä osaat hoitaa homma. Hieno homma, kiitos paljon. Taasko tää hajoaa? Oi paskaa! Oi paskaa! Voi paskaa! Peerasusta on todella rasittava. Nyt on kyllä ihan parasta, että ne Teslan kuvat onnistuvat ihan kipin kapin. Kyllä tää on ollut rasittava. Tosi ärsyttävää. Herra Blad, oletan. Karina von Tafelstoff. Hyvä, että saimme ajan teiltä Teslan kuvauksiin. Mainostoimistomme kehui teitä. Mä oon Teija Inkeri, mut sä voit sanoa mua Teslaks. Mä teen sellaista kantaa ottavaa musiikkia. Turkikset ja silleen. Mä tykkään tollasista kuvaajaurauksista. Tesla, nyt toi pelaaminen saa loppua. Meillä on aikaa rahaa ja mä haluan, että ne kuvat otetaan nopeasti. Nyt sä istut ihan tähän, ihan saman tien. Haluatko jotain juotavaa? Mehua. Idiootit! No mut onhan mut tahrittu ennenkin. Tosi. Nyt sä tuut tuohon istumaan. Nyt nämä kuvat on otettava loppuun. Sä istut tuonne ikkunalaudalle ja johon tekijä. Nyt tää kitara täytyy laittaa niin, että ei näy. Sun kanssa joka kerta samanlaista. Et ihan nyt tyhjän kans koko Mikko. Nyt siinä istut ja kuule, että nyt tää on paras mennä purkkiin. Kun mulla on ihan hirveästi rahaa tässä kiinni. No niin, siinä niin. Hasselblad, nyt niitä kuvia. Tämmönen kerta kaikkiaan vetelän näköistä menoa. Meillä on aikaa rahaa, meillä ei ole enempää aikaa. Vartti, korkeintaan sulle kerta kaikkiaan omanlaatuinen vetelys. Mitä mä nyt teen? Mikä tää on? Hopi, poika. Niin? On sulla vaikeuksia? Ei todellista. Siinä on pari nappulaa, painat ja annat mennä. Perse. Tässä on joku HDMI-lukko päällä. Joku lukko päällä sulla. Kuolema tää turha. Turkis se on murha. Tesla, istu siellä kunnolla, äläkä siinä yhtään Tässä teille vinkki. Häkkiin ei kuulu minkki.
Saman tien lähetään täältä. Idioottisenkin tumpelo, herra Plaat. Varsinainen kuvaaja. Te surkee. Soitellaan. Mitä? Joko ne asiakkaat tuli? Mitä helvettiä sä oot mennyt tekemään? Se on ihan hirveetä kuraa. Ei mut... Kuolema vähän turha. Turkis se on murha. Tällaista mä en ois kyllä tajunnut ite ikinä. Sä oot mun pelastus. Yes!